eilen olisi ollut pikkujouluilta, mutta en tosiaan mennyt sinne, kun ajattelin, että en halua ottaa mitään riskiä tuon koronan kanssa, koska sitä on niin älyttömästi nyt. Ja haluan olla terveenä, kun aloitan uudessa työssä. Ja siis mulla oli kyllä eilen niin kiire päivä, että en mä olisi kyllä sinne kerinnytkään mitenkään. Siis mä ensinnäkin päivystin töissä 4 saakka, sitten mulla oli vartin yli 4 kynsihuoltoaika, ja sen jälkeen mä kävin vielä ruokakaupassa, niin mä olin 6 hujakoilla kotona, tai vähän yli 6. Ja pikkujoulut alkoi siis 6, niin en olisi kyllä mitenkään sinne ehtinyt. Ajattelin, että, tai siis niin kuin, niin sit siellä olisi ollut ruokailu heti, ja sitten olisi ollut Peemin keikka, jonne, joka olisi alkanut, oliko se 10. Että 9 jälkeen joskus olisi jo lähdetty siirtymään sinne, niin eipä siinä nyt olisi kauaa sitten ollut ja mua ei se Peemin keikka. Toki sinne olisin mennyt, jos olisin ollut pikkujouluissa, mutta ei se niin kuin musiikillisesti kiinnosta mua yhtään pätkää, niin ei yhtään niin kuin harmita. Ja eilen illalla siis oli vaan fiilis, että ihanaa, kun ei tarvinnut lähteä. On tosi hieno ilma ja ajattelin, että lähden käymään pitkästä aikaa lenkillä. Oottelen vaan vielä, että nuo pyykit tuolta valmistuu, niin saan ne kuivamaan ennen kuin lähden. Niin linkoaa justiin. Mä en tajua ihmisiä, jotka näyttää niin jotenkin söpöltä lenkin jälkeen. Siis mä näytän niin kuin märältä tomaatilta aina. Pitäisi mennä suihkuun eikä ruveta höpöttää hikisenä tänne, mutta siis mun ystävä tuossa justiin laittoi viestiä ja kyseli, että koska mulla olikaan nyt viimeinen työpäivä tässä nykyisessä työpaikassa. Ja vastasin sitten, ja, että mikä päivä, ja hän vastasi, että onko niin kuin haikea olo. Niin mä vastasin hänelle, että ei oikeastaan, että en tiedä, että pitäisikö mulla niinku olla jotenkin haikeampikin olo, että mä vaan niinku ootan. Niin sit se vastasi kyllä hyvin, että joo, että hyvä, että sehän vaan niinku vahvistaa sitä, niinku, että asia on niinku oikea, että päätös on oikea. Niin mä ajattelin, että joo, että niin se toisaalta tekee, että mä oon hyvin kiitollinen niinku näistä kaikista vuosista, mitä mä oon saanut olla tuolla nykyisessä työpaikassa, ja ne on ollut hyvin hyviä vuosia, opettavaisia vuosia. Mä oon saanut ihania ihmisiä sieltä elämääni mukaan ja oppinut paljon työstä, itsestäni ja kaikesta. Mutta silti mä koen, että tää päätös on oikea, hyvä näin. Et vaikka on ollut hyviä vuosia ja todella sopiva työpaikka mulle niin kuin tähän elämän vaiheeseen, mikä mulla on ollut, ja silti mulla on hyvä fiilis myös niin kuin tästä päätöksestä, että mä vaihan sen. Joo, kyllä. Tuntuu hyvältä. No niin, täällä mennään jo sunnuntaissa. Otetaanpa taas rillit pois, että nähdään vähän paremmin tuota kameraa kuvaa. Mä ajattelin tässä kohtaa nyt vähän kertoa tarkemmin, että minkälaisia suunnitelmia mulla on alun perin ollut. Ja mitenkä ne on tässä matkan varrella muuttunut. Eli niin kuin tiedätte, niin mun asuntohan on ollut jo jonkun aikaa myynnissä. Siinä on ollut taustalla semmoinen ajatus, että mä oon jo useamman vuoden haaveillut vaihtavani paikkakuntaa, ja mä oon haaveillut Tampereelle muutosta. Ja ajattelin, että laitan asunnon myyntiin,
kun myyn sen, niin irtisanoudun töistä ja sitten muutan Tampereelle ja katselen sieltä sitten kaikessa rauhassa jotakin uusia töitä. Mä oon siis alun perin ruvennut suunnittelemaan Tampereelle muuttoa vuonna 2018, eli tästä on nyt jo sitten niin kuin reilut 5 vuotta, ja sinne mun piti muuttaa sinne alun perin 2019. Mutta siinä kohtaa sitten tuli semmosia juttuja siinä tavalla, että mä sitten jouduin luopumaan siitä ajatuksesta. Lähinnä mä mietin tuota junioria, hän oli sillä lailla herkässä iässä siinä, ja sitten tietysti hänen isänsä olisi jäänyt tänne Seinäjoelle, ja mä olisin tietysti halunnut juniori ottaa sitten mukaan, ja lähinnä tämän vuoksi tein päätöksen, että en sitten siinä kohtaa kuitenkaan muuta. Juniori siirtyi siinä kohtaa siis yläasteelle, ja mä ajattelin, että se olisi niin kuin semmoinen, kun koulu vaihtuu, niin että olisi voinut siinä muuttaa, mutta sitten kuitenkin tosiaan juttelin siinä lasten isän kanssa ja muutenkin sitten vähän ne asiat siinä, niin lopulta tulin siihen päätökseen, että en niin kuin muuta sinne. Että olen ainakin sen aikaa, kun juniori on käynyt peruskoulu, eli käy tuo yläasteen, niin sen aikaa on vielä Seinäjoella. Ja tämmöinen mulla oli koko ajan mielessä ollut siis monta vuotta. No sitten tosiaan viime talvena mä laitoin asunnon myyntiin. Ajatus oli, että kun juniori oli yläasteella 9-luokalla, että sitten keväällä, kun koulu loppuu, niin sitten me startataan. No, kaikki tietää, kuinka tässä kävi, että asuntohan ei tosiaan mennyt kaupaksi siinä ajassa. Ja sitten lopulta juniorikin hän haki kyllä Tampereelle kouluun myöskin, mutta haki myös tänne Seinäjoelle. Ja siellä juniori katsoi jotakin kivaa vissiin videolta tai TV:stä tai jostakin, koska ääni kuuluu. Mutta siis joo, juniori siis haki tosiaan tänne Seinäjoelle myöskin kouluun ja pääsi siis tänne kouluun. Ja tosiaan asunto ei ole mennyt kaupaksi ja en ole siis sen vuoksi tehnyt mitään muutoksia. Mä olin ajatellut, että ihan kaikessa rauhassa mä myyn ensin asunnon ja sitten mä irtisanoudun ja sitten mä muutan ja tosiaan sitten katselen jotakin uusia töitä sieltä. Mutta mitään ei ruvennut tapahtumaan ja sitten ihan, siis mä en ole täältä päin katsellut mitään töitä, koska mulla on ollut tosiaan mielessä, että mä vaihan paikkakuntaa. Ja no sitten sattumalta tuossa syksyllä, kun vähän otti patti, että tämän asunnon kanssa ei tapahtunut mitään, mitä olin toivonut, niin no niin, sanoi juniorille, että laittaa ovenkin, ettei kaikki hörinä kuulu tähän videolle. Siis tosiaan en ole siis katsonut niin kuin en ole katsellut täältä niin kuin työpaikkoja ollenkaan, mutta sitten tuli tosiaan tuossa syksyllä sellainen tilanne, että mua niin kuin tympäs, kun tämän asunnon kanssa ei ollut tapahtunut mitään. Ja mulla on ollut pitkään tosiaan sellainen tunne, että mä kaipaan muutosta. Ja sitten ihan sattumalta katoin tosiaan työpaikkoja tässä, että mitä Seinäjoella on tarjottavana. Ja se oli ainut työpaikka, mikä oli sellainen, että okei, tuo. Että tuo olisi semmoinen, että tuommoista työtä mä haluaisin tehdä. Ja tosiaan niin kun mun täytyy vähän puntaroja sitä, että kun mä oon haaveillut monta vuotta, että mä vaihan paikkakuntaa, että hakisinko mä kuitenkin niin kun täältä sitten töitä. Ja sit mä vaan niin kun ajattelin, että ei vitsi, että tuo työ on semmoinen, että tuo olisi niin kun just mun työtä. Niin mä sitten tosiaan hain ja kaikki tietää nyt, kuinka siinä on käynyt, että tosiaan ei siis vaihdu paikkakunta, työ kyllä vaihtuu, että suunnitelmat muuttuu. Tosiaan olen miettinyt myöskin nyt tätä, että mitä teen tämän asunnon kanssa, koska mä oon aina ajatellut sillä lailla, että Seinäjoella mä en haluaisi asua missään muualla kuin tässä. Että täällä ei ole semmoista mitään muuta paikkaa, missä haluaisin asua. Mutta mä en nyt ainakaan vielä ole ottanut tätä asuntoa pois myynnistä. Annan sen vielä toistaiseksi ainakin hetken aikaa nyt olla, mutta jos ei tämä nyt tänä aikana mene niin kuin kaupaksi, todennäköisesti ei mene, koska tämä on ollut jo pitkään myynnissä, niin jos ei tämä nyt tänä aikana mene kaupaksi, kun meillä on tämä sopimus, niin sitten mä todennäköisesti vien tämän pois myynnistä ja jatkan asumista tässä itse. Just sen takia, koska mä
sitten kuitenkin jäänyt Seinäjoelle sitten asumaan. Tosiaan mulla on ollut tää Tampereelle muutto niin kuin haaveena pitkän aikaa, niin kuin tuossa kerroin. Mutta sitten tosiaan tuossa ehkä tämän vuoden, sanotaan viimeisen vuoden aikana, niin on ruvennut myöskin kiinnostamaan tämä karavaanarielämä, kuten olette ehkä jossakin kohtaa huomannut. Siis en ole koskaan aikaisemmin ollut siitä millään tavoin kiinnostunut. Kun lapset on ollut pieniä, niin mä oon ollut just se tyyppi, joka on aina halunnut mennä hotelliin niiden kanssa tai mökille. Mutta ei todellakaan missään tapauksessa niin kuin asunto vaunulla tai autolla. Niin, siis tosiaan ei ole millään tavalla aikaisemmin kiinnostanut tuo, mutta nyt se on ruvennut kiinnostamaan ja nimenomaan tommonen niin kuin, että muuttaisin ihan asuntoautoon. Siis mä rupesin, tai aluksi mä alun perin mä ajattelin vaan, kun mä seurasin tämmöisiä ihmisiä, jotka oli muuttanut niin kuin asuntoautoon tai retkeilyautoon tai matkailuautoon, niin olen seurannut somessa niitä ja olen seurannut siis sarjoja ja YouTubessa ja näin poispäin. Ja olen ajatellut, niin kuin, että oispa kiva. Niin kuin alun perin se lähti vaan siitä ajatuksesta, että vitsi, että oispa kiva. Mutta en niin kuin sen enempiä sitä ajatellut. Mutta sitten tosiaan tuossa ajan myötä, niin se niin kuin mä rupesin vaan enemmän ja enemmän miettimään, että oisko tuo mahdollista mullekin. Kun sitten rupesin miettimään, että no miksi ei, koska nyt voisi olla se sopiva hetki, että kun tämän asunnon myy ja sitten ennen kuin muuttaa Tampereelle, niin ottaisi semmoisen niin kuin aikalisän ja muuttaisi matkailuautoon ja vähän reissaisi ja eleisi vähän vapaammin. Se oli sillä lailla, niin kuin mä sitä mietiskelin ja kauheasti se kiinnostaa ja ajatuksena niin kuin koko ajan viehätti, rupesi viehättää enemmän ja enemmän, koska se olisi niin täysin erilaista. Mä toki mietin, että okei, Suomen talvi pärjäisinkö, mutta siis matkailuautoja ja retkeilyautojakin, mutta erityisesti matkailuautoja, niin on tehty hyvin Suomen olosuhteisiin, talviolosuhteisiin. Kaikki systeemit löytyy ja ihmiset, jotka on elänyt ja asunut siellä ympäri vuoden Suomessa, niin on niin kuin kertonut niistä ja kaikkea, mitä pitää ottaa huomioon näin. Toki erilaista se olisi. Lähinnä mä mietin sitä, että pärjäisinkö mä siinä yksin, mutta kyllä mä uskon, että mä pärjäisin. Ehkä en lähtisi ensimmäisenä niin kuin mihinkään ulkomaille, vaan nimenomaan haluaisin niin kuin olla Suomessa. Mutta kuten tiedätte, niin tämä on nyt niin kuin toistaiseksi unohdettu. Ja nämä kaikki on muuttunut nyt matkan varrella, koska tämä työpaikka tuli niin kuin ihan yllättäen ja odottamatta mun eteen. Ja tämä on niin kuin tosi mahtava juttu. Mä oon siis todella tyytyväinen tähän tilanteeseen. Mua ei harmita yhtään, että nämä niin kuin nämä kuviot muuttuu. Voihan sitä myöhemminkin tehdä muutoksia elämässä, jos siltä rupeaa tuntua, mutta tämä työpaikka oli semmoinen, että mä halusin ihan ehdottomasti tähän tarttua. Ja oon todella tyytyväinen tähän tilanteeseen niin kuin tällä hetkellä ja näihin muutoksiin, mitä nyt tulee. Mä oon tosi iloinen, että mä saan elämääni muutoksia, koska niitä mä oon niinku todella kaivannut. Jos tosiaan rupeaa myöhemmin tuntuu joltakin muulta, niin sitten voi tehdä muutoksia sen mukaan. Mutta tällä hetkellä mennään näin eteenpäin ja päivä kerrallaan ja katsotaan, mitä nämä kaikki muutokset ja nämä kuviot tuo tullessaan. Mutta joo, siis tämmöinen suunnitelmien muutos. Tampereelle muutosta karavaanarielämän kautta jäänkin Seinäjoelle. Ja ollaan erittäin tyytyväisiä tähän tilanteeseen. Mä oon ajatellut, että okei, että tämä asunto, jos tämä nyt tässä kohtaa vielä sattuisi mennä kaupaksi, niin mä oon valmis tämän myymään. Mä voin mennä johonkin kerrostaloon vuokralle ja katsotaan sitten, mitä eteenpäin. Mutta mä oon myös ihan valmis niin kun asumaan tässä nyt itse, koska jään siis Seinäjoelle, niin molemmat on ihan hyviä ratkaisuja. Että tällä nyt mennään eteenpäin ja tavallaan nämä kaikki kuviot, niin kun mitä mun mielessä on ollut, kaikki läheiset on siis tiennyt koko tämän ajan, kaikki nämä vuodet, mitä mulla on niin kun mielessä ollut, mutta tietysti julkisesti en ole voinut niistä puhua tai työpaikalla en ole voinut niistä puhua, mutta nyt kun tämä työkuvio ratkesi näin, niin kuin se ratkesi,
Niin nyt mä pystyn sanomaan, että tämmöisiä haaveita mulla oli sillä taustalla, mutta ne nyt muuttuu ja näinkin on tosi hyvä. No joo, nyt mulla on tuolla ruoka tulossa ja mitähän mulla oli muuta mielessä. Ei mulla varmaan ole niin kuin tämän kummempaa ollut nyt tässä mielessä. Tosiaan perjantaina meillä oli se työpaikan pikkujoulu, mihin siis en mennyt. Ja somen perusteella niin todella monessa paikassa näyttää olleen just tänä perjantaina tuo pikkujouluilta. Mutta mä oon tosi tyytyväinen, että en lähtenyt sinne ja mun on ollut tosi mukava, rentouttava viikonloppu. Täällä on mun vanhin poika ollut viettämässä viikonloppua, on siis edelleen täällä ja sitten tietysti juniori on täällä. Ja hirveän kauan ei ole enää työpäiviä jäljellä tuolla nykyisessä työpaikassa ja sitten se muuttuu ja siitä sitten lisää tuonempana. Mutta hei, mä lopettelen tämän videon nyt tähän ja toivottelen teille oikein ihanaa joulun alusaikaa, hyvää jouluodotusta ja palataan taas seuraavan videon parissa. Moikka!